Moi. Tultiin tällä kertaa tekemään ventiöitä tänne kellariin, kun on vähän sensitiivinen ja keskeinen juttu. Tarkoitan tätä Jalliksen eroa kokoomuksen ryhmästä. Harmi, että erosi ihan hyvä mies ja varmasti olisi voimavara meidän ryhmässämme. Mutta musta tuntuu, että Jallis ei löytänyt sitä omaa paikkaa vaikuttaa ison eduskuntaryhmän sisällä, koska tämä työ on jatkuvia työryhmiä, valiokuntaryhmiä, erilaisia kokoonpanoja, missä näitä asioita käsitellään ja joihin osallistuminen on välttämätöntä, jos todella aikoo asioihin vaikuttaa. Mitä Jallis meinaa tästä eteenpäin, sitä en todellakaan tiedä. En oikein jaksa uskoa uuteen omaan puolueeseen, mutta ehkä jonkunnäköinen vaikuttajaverkosto, joka pyrkii vahvasti uudistamaan politiikkaa. Moi. Tällä viikolla niin todella paljon on riittänyt keskustelua parista sellaisesta päätöksestä, joka hallitus teki kehysriihessä, jotka liittyy pyrkimykseen parantaa työllisyyttä. Ensimmäinen on se, että sellaisissa yrityksissä, joissa on alle 20 työntekijää, ihan yhdestä työntekijästä eteenpäin, niin sellaisissa yrityksissä lasketaan irtisanomisen kynnystä. No, tarkoitus ei tietystikään ole se, että irtisanotaan ihmisiä, ei kukaan palkkaa irtisanoakseen. Vaan tarkoitus on, että yksinyrittäjät ja pienet yrittäjät ja vähän isommatkin yrittäjät uskaltaisi helpommin palkata uutta väkeä, kun tietävät, että se irtisanomisen kynnys, mahdollisuus irtisanoa tarvittaessa on pikkasen matalampi kuin mitä se nyt on. Mielivaltaista irtisanomista tietystikään laki ei sallisi jatkossakaan. Toinen asia, josta on tullut ehkä vielä enemmän keskustelua, on se, että nuorten työllisyyden edistämiseksi hallitus päättää, että jos alle 30 ihminen on ollut 3 kuukautta yli työttömänä, niin hänet voitaisiin palkata edes määräaikaiseen työsuhteeseen ilman, että näitä määräaikaisuuden erityisiä perusteita tarvitsisi olla käsillä. Tämä on herättänyt nuorissa paljon kritiikkiä, ikäsyrjinnäksi on koettu, mutta tämän tarkoituksena tietysti on se, että nuoret, joilla ei ole sitä kokemusta eikä ehkä niitä verkostoja kuin vanhemmilla, niin nuoret pääsisivät helpommin töihin. Ja kun on sanottu, että no tämähän johtaa nuorten ikuiseen ketjuttamiseen, niin ei tietystikään voi johtaa, koska aina edellytetään, että on 3 kuukauden vähintään työttömyys. Jos tyyppi on palkattu määräaikaisen työsuhteeseen ja palkataan uudestaan, eli ketjutetaan, niin ei siinä ole tätä tilannetta käsillä, koska sitä uutta työsuhdetta ei ole edeltänyt 3 kuukauden työttömyys. Vastaavasti tämähän ei koske opiskelijoita, jotka tulee ensimmäiseen työhön ilman mitään työttömyysjaksoa. Tämä ei koske niitä nuoria, jotka vaihtaa työpaikasta toiseen työpaikkaan ja niin edelleen. Mutta tiedän, että tämä on herättänyt paljon huolta, paljon vastustusta, mutta kun pitää pyrkiä nuorten työllisyyttä kohentamaan, koska nuorten kohdalla ongelma on suurempi kuin siitä ylöspäin olevien ikäryhmien, niin tällainenkin keino on tässä tarkoituksessa otettu nyt käyttöön. Nyt pitää mennä. Ai niin, voitte lähettää niitä yleisökysymyksiä vielä ventv@verkkouutiset.fi. Moi!